No niin, tässä olisi meidän kanala. Mennään käymään katsomassa kanoja. On tehty tämmöisen vanhaa tynnyrisaunaan. Eristetty sisältä, niin tarkenevat talvellakin. Mennään tänne vanhemmalle puolelle ensin katsoa. Yleensä nämä on vapaana täällä pihalla, mutta nyt tuolta kuuluu koiran haukuntaa, niin en päästänyt. Niin käydään täällä aitauksessa vähän tutkimassa, ketä täällä on. Täällä on vähän sulka sadossa olevia. Siinä on meidän kynttärkukko. Kynttäri on sulkasadossa, on lähtenyt pyyrystä. Kuukauden parin päästä on jo sitten taas hienon näköinen. Tässä on meidän 2 vanhusta. Kerttu on vasemmalla, Kertultakin puuttuu pyyrystä, mutta on jo tulossa hyvät uudet sulast sieltä. Helka on siinä oikealla. No vanhuksia, nämä tuli tehokanalosta meille, niitä oli 7 kaiken kaikkiaan, mutta 5 niistä on muuttanut kanojen taivaaseen ja nämä vanhukset on jäljellä. Ei enää moni 1,5 vuoteen, mutta saa viettää täällä vanhuuden päiviä. Siinä. Katsotaan ketä muita me löydetään. Tässä on Säärestin. Säärestin on faverolli. Aina vähän tämmönen diivailija. Niin, tarjoilijan pitää syöttää häntä tonne orrelle joskus aina aamulla. Siellä kovaa ääneen vaaditaan. Sitten viereen tulee kiitaja. Sama rotuinen faverolli. Niin, kiitäjällä on tommonen mukava päätöyhtä. Sitten on nämä nuorimmaiset täällä omasta automakoneesta syntyneitä. Vasemmalla Olivia ja oikealla Alma. Brahma on molemmissa ja jotain muuta sekoituksena. Muuttuvat tuolta takahuoneesta tänne etupuolelle, kun Olivia on vähän kömpelö ja iso, niin pääsee paremmin tuosta ovesta kulkemaan. Niin, otatteko työ vähän siemeniä? Siinä on herkkua. No, siitä herkkua. No. Ottakaa. No, käydäs katsoa näkikö tuolta sisältä mitä. Siinä oli tämän puolen kanat tällä hetkellä. Herkku, ottako Olivia, kaunokainen. Niin. Siinä oli. No. Joo, täällä on pesät täällä seinillä ja orsia on ja vesiautomaatti ja ruoka-automaatit ja kauralyhteitä vähän touhuamista ja sitten ruoka-astiat siellä. Täällä me asustellaan. Noin. Käydäänkö se toisessa aitauksessa? Siinä nätisti. Hienosti. Siellä näkyy meidän lampaiden kesäkoti. Joo, tää on uudempi tämä aitaus täällä. Tää on länsisiipi. Täällä on näitä nuoria.
Hienoja, niin. Joo. Terve. Heissan. Tässä on Jörgen kukko. Joo, Jörgen tuli meille ystävän hautomakoneesta. Syntyi siellä yksin ja leimautui pahasti ihmiseen. Niin Jörgen tuli meille kesäleirille. Kynttäri oppii vähän, että oppi kuko tavoille, mutta se jäikin meille nyt sitten. Hommattiin hänelle sitten vähän kanoja, niin saa kukkoilla. Niin. Noin. Tässä on maatiaiskana Victoria. Hän on kaunis muni jo. Ja sitten on Diana. Diana on maatiainen myöskin ja siinä on, näyttäisi brahmaa olevan. Tai faverollia seassa. Noin. Sitten on nuorta porukkaa. Siinä on Nils Holgersson eli Nisse. Kynttärin poika. Syntyi samalla lailla yksin minun hautomakoneesta ja hommasin nämä 2 mustaa siihen sitten kaveriksi heti hänelle, niin siihen tuli. Toinen oli niistäkin sitten kukko, eli tää töyhtöpäinen on Morgan. Ja sitten on Heta. Niin, Morgan siellä hienosti. Niissä on brahmaa ja araukana. Noin. Jörgeni pikkusen tanssii. Tanssit sä äitille? Joo, tanssi joo, hienosti. Hirveän hienosti. Hyvä. Joo. Joo, otatteko te pikkusen vielä herkuja? Noin. Joo, nää kulkee tuosta ikkunasta. Siellä on tehty tommonen porras, niin ne pääsee siitä kulkemaan pihalle. Niin, popotat sä kovasti. Joo. Ja missis meidän suosikki. Semmoset oli meidän kanat tällä kertaa. Vilpilän kanala.